Moikka vaan kaikki! Ja tänään pelataan Clash Royalea, niin kuin näettekin. Ja siis niin kuin avataan pari chestiä ja otetaan battleja. Minion Horde totta kai. Oikeesti mä haluan tämän, kun ei ole tarpeeksi gemejä. Mut mennään tällä tekemisellä Balloonia, Skeletor-armia, Minion Hordea, Musketeeria, Arrosseja, Valkyrietä, Baby Dragonia ja Fireballia. Ja mä voin näyttää tässä nyt mun tyypit, eli Mirror, Skeletons, Fire Spirit, Chap, Goblins, Rage, Spear Goblins, Knit, Tornado, Bomber, Archerit, Minions, Goblin Barrel, Tombstone, Cannon, Poison, Musketeer, Freeze, Mini-Pekka, Hogi, Hawk Rider, Hogi. Ja tämä. Farfans ja Dark Prince, mutta mä en käytä sitä, koska se on oikeasti niin huono. No, nyt se on level 1. Ja Tesla, Mortar, Infant Tower, Bomber Town, Bomb Tower ja Goblin Hatti, Barbariansit, Vizard, Giant, Prince, Whites, Elixir Golem, Expo, Royal Giant, Rocket, Giant Skeleton, Lighting, Barbarian Hat ja Pekka ja Golem. Ja tääkin tulee jos jumassa, niin ei vitsi. Mä säästän tää, mut kun mulla ei ole. No eihän se vaan. Otetaan täältä Minion Hordea. No Minionsit. Arrossit, ei hyvä. Gemseä, yes. Tombstone, Mortar, huonot. Ja kultaa, arrovit. Mä en tiedä, onko tää hyvä vai huono, mutta hyvä ja huono. Ihan kiva. Olihan se sentään epic. Aivan hyvä. Mutta ei paras. Laitan vaikka Balloonia. Tämä Baby Dragon herra. Mursu. Veikko ja se laittoi Pekka ja Arroveilla nuo ovat tuolta alhaalla. Paitsi että meidän pitää hoidella tuolta, koska se tekee damaa aika paljon. Niin se pitää huidella sieltä alas. No ei, tarvitse välttis. Ei! Mä aina teen tolleen väärin avassa. Tuolla Goblin Barrella on kyllä väliä, kun se tekee damagea. Joka tapauksessa niin. Kiva. Venataan tää tästä. Niin me voi laittaa se tuonne. Ja me voidaan sen kanssa laittaa Valkyria, jos me vaan jotenkin voidaan. Ehtiikö tuo Valkyria siihen kaveriksi? Odottakaa Valkyrietä. Ei oikeesti nyt venatkaa sitä Valkyrietä. Ja Valkyri ei pärjää yksin. Se ei vaan pärjää. Se ei pärjää. No ne sai tuon towerin, mutta mitä väliä. On sillä kyllä aika paljon väliä, mutta ei se haittaa. Vaikka se haittaa vaan hirveästi, mutta ei se haittaa, vaikka se haittaa vaan hirveästi. Jos sillä on arvit. No sillä ei ollut arveita, mutta sillä oli Baby Dragon. Joten ei se sillä lailla hirveästi edes haittaa, koska me saadaan tämä herra tuonne pelikentälle. Otetaan, että meillä on 9 eliksiiriä. Joo, nyt on hyvästi eliksiiriä. Voidaan laittaa vielä
vauva-valkkyriä sinne. Vauvainen valkkyri etsin. Ihan samainen saatun tourin nyt. Ei saakaan, koska mä otan skeleton armin. Tää peli alkaa käydä jo tunteisiin. Koska siis ihan oikeasti, jos mä nyt voita tätä. Uff. Ne ei ehtinyt. Pikköstä spikisködi. Hyvää päivää. Lightning, tiedät this game for everybody watching home. You are say you. Sitten meidän pitäisi saada meidän balloon. Okei, good game, well play. Well played. Me voitais vaihtaa toi meidän Trimasketeer koskaan johonkin. Ihan vaikka läpäällä vaikka. Okei. Ei itseasiassa vaan Rageen, koska jos mä laitan balloonin, niin silloin vähän kiire. Sitten se voi kiirehtiä sinne sillä joten kivasti. Tää onks aivan 2 eliksiiriä, mä en tiennyt. Jos me ammutaan arroit vaikka tuonne. Joo, että sellaista peliä pelaat sinä. Sinä pelaat vähän likaista peliä. Mä laitan sinne Fireball, niin se Wizard saa vähän kyytiä. Laitan tää ja tää, eli meidän pitää ottaa 11 eliksiiriä. Silloin Expo, kiva. Kiva kuulla, että sinulla on pikkuiluinen Expo. Siis toi ei edes tee tohon niin kuin damagea, se vaan helluroi siinä paljon. Laitetaan balloon ja nämä 2 siskosta. Joo, nyt älä nyt please laita mitään prinsää tai tällaista. Noin, kiitos. Kiitos. No se ei sitten vaikuta, ei kun vaikuttaa siihen. No niin, 2 kertaa. Aika hyvä. Hän on hyväkäytöksinen. En tiedä, onko se tyttö vai poika. On se poika, koska se on Wizard ja Wizard on murhapeikko. Arvit meni ihan hukkaan, mutta ei se haittaa. Laittaa tää ja Rage taas. Niin sit mä varmaankin saadaan toi toweri tuolta. Come on oikeesti. Ei, mun pitää nyt jotenkin saada tuo ihme toweri tuolta nytten. Nyt tuo Baby Dragon ei tee tonne yhtään damagea, koska siellä on se. Oikeesti mä häiritsee, kun mä toweria tuolta, koska tuo ärsyttää mua. Mä saan sen 10 sekunnissa kait. Nyt pitää saada se. Muuten tää peli on pilalla. Okei, good game. Well played sulle. Mulla pitää olla Rageen tilalla. Mulle oikeasti. Mun pitää katsoa kukaan isoin. Minä olen vielä hetken aikaa, koska jos mä yhden kerran voitan, niin sitten... Aivan sama kuitenkin. Mä voisin päivittää itse asiassa tän. Että tästä tulee vähän parempi edes. Kiitos. Nyt mun pitää oikeasti voittaa tää. Koska ei ole muuten yhtään kivaa.
Arviini ovat valmiina ihan turvasta, koska sillä on lavahaut. Eipä me sille voida nyt mitään tällä hetkellä. No ainoa mikä me voidaan laittaa on Fireballia kun minionit. Jos ois nää minionit ja ne just on mut väärää aikaa. Oikeesti miksi sulla on laavahound oikeesti ei oo hauskaa? Mä säikähin, ei saa Pekka säikäytä, tuo on tuhmaa. Säikäytä ihmisiä kuoliaksi. Okei, vai että sellaista periaatteessa sun Pekka selviää tuosta. Ja tuosta, no arveilla se on kuitenkin, miten se on ihme Pekka? Seuraavan elokuvan nimi on mikä julkaistaan Ihme Pekka. Jes, mä arvasin, että se laittaa tuon, joten ei jes. Ei! Oikeesti mä häviän tän, koska toi Fireball meni ihan väärään paikkaan. Laitan vaikka ei olisi kannattanut laittaa. Mutta ei sillä enää nyt mitään voi. Oikeesti, nyt ei oo enää hauskaa, kun mä häviän aina. Mä otan itse asiassa tämän tähän. Enpä laitakaan. No joo, laitan mä sittenkin. Jos taas mun kaveri, niin mä tyyli itkisin silleen, että anna armoa. Koska minä haluan voittaa sinut kerrankin. Olisi oikein mukava, jos antaisit minun voittaa kerrankin. Koska se olisi oikein miellyttävää. Koska tykkään, kun annat minun voittaa. Ja raketti voisi mennä sinne, jos se nyt vaan tuhoisi sen towerin. Ei, hyvänen aika. Nyt jos laittaa jonkun Inferno Towerin tuohon eteen, niin mä en kestä. Jes, ei laita mitään paitsi tuon. Jes. Jos tuo ehtii towerille, niin on paha paikka. Niin. Pip. Nyt mua oikeesti suunnuttaa ihan hirviästi. Niin. Kumpa täältä tulisi edes joku hyvä legendaarinen. Koska mua oikeesti harmittaa. Bomber elää tule tänne. Mortar menee sinäkin pois. No, melkein kaikki oli niinku training campin tyyppiä. Siinä oli Bomber ja Giant. Tämä. Mutta tää video oli tässä, koska ei saa tätä tehdä tällä kerralla tietenkään. Ei saanut sitä. Eikä mitään testiä. Tänään voitais me vielä kerran lähteä tällaisella huonolla dekillä. Mä ihan oikeesti mua itkettää täällä. Dark Princessit siihen. Mä häviän tän, mutta te saatte katsoa sen siellä. Noin. Lähtipäs käyntiin. Royal saijat voitais. Anna mun nyt laittaa tämä. Älä sinä nyt pane mitään. Ja jakso. No joo. Tää video oli tässä. Ja moi moi!